Eli hyvin samantyyppinen kuin se erotusosamäärä, mutta pikkusen erilainen toimii. Teidän pitäisi nyt vaan pystyä soveltaa sitä aikaisemmin parin tunnin asiaa. Eli merkataan edelleenkin, että f pilkku x on se raja-arvo. Ja nyt tässä tuo h, ajatelkaa tuota h, että se on se x-akselin muutos. Se lähestyy nyt aina nollaa tässä. Sehän on se meidän idea koko tässä derivoinnista. Pusketaan se johonkin tämmöisen hetkellisen pisteeseen, saa hetkellinen muutosnopeus. H lähestyy nollaa. Ja sitten aina murtoluku. Nyt meidän tämä funktioni, niin tämä on yleensä se paikka, missä opiskelijat eniten kangertelee. Eli nytten tuonne x paikalle. Tässä on fx, f-arvolla x. Nyt sinne x paikalle pitäisi sijoittaa x plus h. Joku h, joku etäisyys x-akselle. Eli jokaisen x paikalle tuonne korvataan vaan x plus h. Eli 2x toiseen, niin sitten siitä tulee 2 x plus h toiseen. Ja sitten plus 4x, niin siitä tulee plus 4 kertaa x plus h. Ja sitten taas sama, että tämä toimii pikkusen toisinpäin. Eli nyt sitten ensin tämä näin yleisesti ja sitten miinus funktio semmoisena, fx semmoisena. Eli tässä ei lasketa millään tietyllä arvolla, ei sijoiteta mitään tiettyä arvoa sinne raja-arvoon, niin kuin erotusosamäärässä tehtiin. Eli nyt miinus, ja se miinus vaikuttaa kaikkeen, kun täällä on polynomifunktio, niin kaikkeen mitä täältä tulee. Ja alakerta on pelkkä h, ja ongelmat liittyy juuri tähän, että meillä pitää päästä aina näissä tehtävissä supistamaan toi h. Joka kerta nimitteessä on pelkkä h. H lähestyy nollaan, niin me ollaan sen takia heti siinä ongelmissa, H pitää päästä supista pois. Tämä perustuu siihen, että aina puraatte, tässä ei oikeastaan ole mitään ihmeempää kikkailua, aina puraatte vaan tuo yläkerran auki. Tämä perustuu täysin siihen. On yhtä kuin. Ja oikeastaan helpompia tehtäviä mun mielestä kuin ne erotusosamäärätehtävät, että niissä saa päätyy välillä tosi hankaliinkin tilanteisiin. Täällä on varmasti aina binomin neliöitä, joskus on jopa potenssiin kolmekin, että sit pitää katsoa mahdollista, onko sille mitään palautuskaavaa. Binomin neliöitä nyt vähintäänkin. Sehän meni pikaisesti sille, että eka termi toiseen, eli x toiseen, kaksi kertaa noi termit keskenään kerrottuna, kaksi kertaa x kertaa h. Ja kun tuossa välissä on plussa, niin tähän väliin tulee plus. 2 kertaa x kertaa h plus toka termi toiseen, h toiseen. Ja sitten tuo toinen potenssi on käsitelty. Pitää vielä kertoa kakoisella auki koko homma. Muutenhan mä voin täällä purkaa tätä auki. 4 kertaa x on 4x ja 4 kertaa h on 4h. Ja sitten tuo miinuksen vaikutus tähän viimeiseen veijariin täällä. Miinus kääntää ton miinukseksi, miinus kääntää ton miinukseksi. Eikä siinä muutu. Niin olen purkanut tuota yläkertaa nyt auki. Vielä tuo kakkosella auki kertominen, niin se on sitten done. Kaksi kertaa x toiseen helppo, kaksi kertaa kaksi, eli 4 ja kaksi kertaa h toiseen, 2h toiseen. Säyttänpä tähän hetkeksi venaille, että olette perässä, koska nyt tulee se tärkein vaihe tämän jälkeen. Eli nyt sen auki purkamisen jälkeen, niin tilanne pitäisi olla aina se, että täältä sopivasti kumoutuu termejä pois. Eli huomaatte 2x toiseen, miinus 2x toiseen. Eli ne kumoutuu pois seuraavassa välivaiheessa. Mä joudun muuten ottaa, tuossa oli vasta tuo auki purkaminen. 2x toiseen. Miinus 2x toiseen. Ne lähti sieltä. Ja sitten onko muuta? Plus 4x, miinus 4x. Ja itse asiassa tyypit, jos te olette tehnyt kaiken oikein, niin tässä kumoutuu pois nimenomaan semmoiset termit, missä ei ole tuota h:ta mukana. Auki purkamisen jälkeen pitäisi aina kumoutua pois kaikki termit, missä ei ole h:ta mukana. Koska seuraava jippohan on tietenkin, että joka termissä on h mukana, niin me voidaan ottaa toi
H-tekijäksi tästä. Ja sitten kun se H on tekijänä, niin me saadaan supistettua tuon alakerran kanssa tämä systeemi. Eli tuosta H-tekijäksi ja 4x on kerrottu H:lla, niin ollaan saatu 4xH. Sitten 2H:ta ollaan kerrottu H:lla, niin saadaan 2H toiseen. Ja sitten 4:sta ollaan kerrottu H:lla, niin ollaan saatu 4H. Ja nyt sitten H supistuu tuosta kertolaskusta, saatte nätisti supistaa sen pois. Ja sittenpä me päästään laskemaankin tuo raja-arvo, kun me ollaan päästy tuosta jakaista H-eroon. Aina tässä määritetään derivaattafunktiota, niin jakaista pyritään pääsee eroon. Koska se lähestyy nollaa, nyt se aiheuttaa vielä ongelmia tässä, mutta kun mä supistan sen pois, niin eipä aiheuta enää. Siinä on sulukuja aivan liikaa. Noin. Nythän me päästään tuon raja-arvon laskee, H lähestyy nollaa. 4x ei kiinnosta, mitä H tekee. 4:sta ei kiinnosta, mitä H tekee. 2 kertaa about 0 lähestyy nollaa. Eli sinne jää 4x plus 4. Sinne jää funktio, eli se derivaattafunktio. Derivaatta on tämmöistä. Eli nyt tosiaan tästä seurasi, että derivaattafunktio f pilikku x on 4x plus 4. Ja nyt sitten mä voisin tätä joidenkin kanssa kerettiin jo viime tunnilla, varsinkin Classpadin kanssa tekee, Classpad Managerin kanssa tekee, että me käytettiin sitä derivaattakomentoa. Laskettiin yleisesti se derivaatta ja sitten te sijoitatte sinne x paikalle. Jos tässä nyt pitäisi laskea derivaatta kohdassa 2 vaikkapa, niin sitten mä vaan sijoittaisin tuohon kakoseen 4 kertaa 2 plus 4. 12 olisi muutosnopeus kohdassa 2. Sitten jos samalle funktiolle pitäisi miettiä muutosnopeutta vaikka kohdassa miinus 5, no sitten mä voisin sijoittaa tähän taas miinus 5 ja laskea sen siihen. Eli tämä on paljon tehokkaampi. Ja saatte yleisesti, derivaatta yleisesti missä tahansa kohtaa x-akseli. Sitten vaan sijoitellaan x-arvoja, saadaan derivaattoja eri kohdissa, eli muutosnopeuksia. Classpad Managerilla sama homma. Kunhan se jaksaisi herätä henkiin, toivottavasti heräisi. No niin, pikkuhiljaa sieltä. Sama komento näppiksestä löytyy matikkakakous välilehdeltä. Ykkösessä on nämä ihan peruslaskutoimitukset. Matikkakakousessa on nämä hankalammat hommat, raja-arvot, derivaatta, 7-kurssin integraali. Tämä on tämä derivaattakomento. Ja tähän pitää aina, kun meidän funktio on kerran 2x toiseen plus 4x, niin tänne pitää sitten ilmoittaa tälle koneelle, että tämä sitten muuten derivoidaan x suhteen. X on se muuttuja, mitä saa. Sen takia, koska esimerkiksi fysiikan lausekkeessa voi olla vaikka kuinka monta eri aakkosta siellä derivoidaan yhden muuttuja suhteen. Niin se ilmoittaa sitten meille, että jaha 4x plus 4 derivaattafunktio yleisesti. Ja nyt sitten, jos haluaisi laskea vaikkapa derivaatan kohdassa miinus 266, niin se laskee sen sitten muutosnopeuden siihen huomattavasti tehokkaampi. Varsinkin näiden isojen lukujen kanssa se erotusosan määrä, joo, kyllähän se siellä laskee, mutta saattaa joutua mylläämään. Vaikeampien funktioiden kanssa saattaa joutua mylläämään vaikka kuinka pitkä.